Tervehdys, lämmin tervehdys kaikille, jotka olette mukana, meidän puhujille ja osallistujille ja kipinäpirkoille ja kaikille, jotka täällä tänään olette paikalla ja sitten kenties katsomassa näitä videoita sitten vähän myöhemmin. Me ollaan nyt sitten aloittelemassa tätä HowSpacea ja Suomen e-oppimiskeskuksen yhteistä ja yhdessä järjestämää elovalkeaa, jossa pohditaan tätä digitaalisuutta koulutuksessa ja oppimisessa ja katsotaan sitä vähän erilaisista näkökulmista sitten päivän ja iltapäivän aikana. Mä olen siis Kaisa Honkonen ja Suomen e-oppimiskeskuksen toiminnanjohtaja ja tällä hetkellä nyt sitten täällä teidän yksi kipinäpirkoista katsomassa tätä, että päivä etenee ja ohjelma etenee ja vastaamassa kysymyksiin ja työstämässä tätä eteenpäin.